En mä oikeastaan kaipaa ketään, mutta jos tähän nyt täytyy vastata, niin ehkä mä ottaisin Anssi ja Luke huonot jutut. Joel Pohjanpalo, jos olisi mukana, niin en mä kyllä ottaisin se, tai valitsisin, se on kyllä semmoinen laittautuja, että Jouli täytyy vastata. No Jolle, nyt sä vastasin tähän. Kai että Jolle kuulitteli varmasti itteensä. Mä voisin kuvitella, että menee tälle Teni ja Pyryn puolelle, että ne varmaan molemmat kämppiksenä lauleskelee toisilleen noin lukussa. Jotain räppi, jotain britti-jenkkiräppiä. Kauko on kyllä iskenut aika monta maalia, että se voisi olla, että se yllätti sen. Mutta mä en tätäkään tiedä, mutta veikkaan, että Kauko voisi kotona sen vähän tuuletella. No ei oikeastaan muuta kuin, että mä astun aina vasemmalla jalalla kentälle. Että aikaisemmin uralla oli paljon rutiineja, mutta mä halusin tietoisestikin päästä niistä pois niin, ja eroon. Niin ei jäänyt kuin toi ainoa, että aina vasemmalla kentälle astun.